Eli moikka vaan, tässä on Superkaa Radikalskotikennavalta, ja tänään meidän uutena gameplaynä olisi Solo Nuclear Redwoodissa. Tämän gameplayn sai Wargasm, ja jos joku ihmettelee mikä tämä asia oli, niin tämä asia oli M8A7, ja pelimuotina oli tietenkin Domination. Ja mennään tähän mun aiheeseen, eli mun aiheena olisi BO3. Mä taisin kertoa, mitä mä tykkäsin betasta, mutta nyt tänään mä kerron itse pelistä. Koko full peli, koko peli. No joo, tässä ekan tulee mieleen tää specialist, tää on ihan uusi juttu. Tää ei ollut entisissä kodessa, koska mun tietääkseni. Ja mitä specialisti mä käytän? No mä käytän prophet. Se on semmonen, sillä on kaksi vaihtoehtoa, eli tempest tai glitchi. Mä käytän sitä glitchiä enemmän. Eli se glitch on semmonen specialisti, että sä pääset niinku ajasta taaksepäin tai sitten niinku teleportaat niinku aikaisempaan aikaan vähän niin kuin. Esimerkiksi vaikka jos sä juoksit tästä niin kuin 100 metriä eteenpäin, niin sä käytät sitä glitsiä, niin sä teleportaa sinne alkuun, mistä sä niin kuin alat juoksemaan. Ja mun mielestä on todella hyvä, sillä on tilanteita esim. Kun sä vaikka niin kuin rushaat heti kun peli alkaa jonnekin ihan vaikka B:lle asti, sit tiedät, että on paljon porukkaa, tapaat pari äijää, sit tiedät, että sä kuolet varmasti seuraavaksi, niin sä käytät sitä glitsiä, niin sä synnyt. Sä synnyt takas sinne niinku semmoiselle turva-alueelle, että tää mua ei nyt tapettu tässä. Tai sit sä voit tehdä silleen, että jos sä tiedät, että joku ampuu sua takaa, sä glitsaat, sä synnyt sen taakse ja ammut sen. Mä niin rakastan sitä glitsiä. Ja sitä ei käytä todella paljon. Mä vähän ihmettelin itekin, että se on vähän niinku aliarvioitu, se specialisti. No sit on näitä muita specialisteja, esim. Annihilator tai Reaper, niissä ne on todella hyviä, että ne molemmat on semmosia. Annihilator on semmonen, missä on pistooli, one shot kill, sä tapat pistoolilla. Sitten on semmonen Reaperi, millä se on minigunni, ja se on todella hyvä myös. On näitä muitakin, mutta mä en kerro, kun pitää muutakin kertoa. Eli sitten on nämä aseet. VMP on mun lemppariase, se on tää SMG. Siinä on todella iso fire rate, ei mikään ihminen damage. Mut sitten recoili on kyllä ihan kauhea siinä, pakko sanoa. Et kaukaa longshotteja sä et saa millään. Se on tyttyy tapvairaa tai sitten se on tehdä bursteisen kanssa. Et läheltä se on todella hyvä. Et jos tulee tilanne esim. Mulla, että mä näen kaukana ja niin mä menen sen. Mä niinku juoksen talon läpi sen luokse, enkä yritä ampua sieltä kaukaa, koska yleensä mä kuolen siihen. Tässä mä käytän sitä glitsiä, hehehe. No joo. No sit on tää scorestrikki, mitä scorestrikkejä mä käytän? Mä käytän paljon UAV:ta. Sitten mä käytän sitä lihapullia robottijuttuja. Semmosia pyöriviä palloja, mitkä tappaa ihmisiä. Vähän niinku koirat vanhoissa kodeissa. Ja ne on todella hyviä. Sitten on tää hater. Se on samanlainen, tai no, se on samanlainen, se on niinku sen tyyppinen, että siinä on se kartalla näet, minne suuntaan ne äijät liikkuu. Näet, ne koko ajan ei oo semmonen kuin UAV semmosia palloina. Se on todella hyvä käyttää. Sitten vielä tää zombi. Tää zombi on kyllä todella hyvä, pakko sanoa. Kyllä Treyer kyllä osaa tehdä näitä. Tää on ihan eri tasosta kuin AV-paska. Tässä niinku on näitä easter eggejä. Esim. Vivusta ei enää vedetä mitään sähköä kokonaan päälle. Tää on tässä semmonen monsteri, millä sä laitat kaikki päälle, kaikki sähköt. Ja se tekee paljon vaikeamman ja tämmösen erilaisen, uudenlaisen vaikutelman tähän peliin. Ja esim. Pack of Punch on paljon vaikeampi tehdä. Siinä on niinku paljon erilaisia kohtia. Sä tyy hankkia semmosia avaimia, että sä oot avattu semmosen oven, missä se on Pack of Punch. Ja se on paljon niinku vaikeampi saada. No joo, tässä tää alkaa vähän loppua tässä. Mä sanoisin vielä yhden asian, että nää meidän gameplayt nyt lähiaikana on todella hyviä. Aika ihmis kattoo vanhoja gameplayta. Mut joo, kiitos kun katsoitte tän videon ja kuuntelitte mun kommentarin. Se oli Superkau, ja se on moro!